No mun työpaikassani parasta on tietysti mahtava työyhteisö ja työn monipuolisuus. Eli on hyvin moninaista se asiakaskunta, ihan vähän nuoremmista niihin sitten siellä ikähaitarin niin kuin loppupäässä niin sanotusti. Ja hyvin monenlaista apua he tarvii sinne kotiin, että me mennään ensikäynnillä kartoittamaan se avun tarve ja siinä sitten me lähihoitajana arvioimme, paljon käyntejä otetaan ja minkälaista apua, missä asioissa ohjataan ja mitä apuvälineitä, hoitotarvikkeita tai jotain, jos asiakas tarvii, niin sitten me huolehditaan, että asiakas saa ne sinne kotiin tai ne asiat järjestyy ja muistutetaan niistä jatkohoito-ohjeista. No kyllähän se on meillä se asiakaspalaute useimmiten kyllä ja sitten se tietysti meillä on hyvä työyhteisö, niin myös me sitten sparrataan ja tsempataan toisiamme, että aina tulee niitä sellaisia hankalia paikkoja, missä itsekin välillä menee sormi suuhun, vaikka on niin kuin yksikön alustava asti ollut mukana, mutta niin sitten voi aina kilauttaa työkaverille ja sitten mietitään yhdessä ja päästään sillä lailla eteenpäin, että kun ei olla siellä osastolla tai sairaalassa, jossa ne tavarat on aina siinä käden ulottuvilla, vaan sitten täytyy niinku miettiä, että no, ei ole nyt vuodesuojaa, mutta mitäs me keksitään, millä mä vaikka nostan asiakkaan ylös tai että millä pystyy vähän tukemaan häntä, jos ei ole nyt vaikka sitä vyötä justiin, millä saa tuettua sitä asiakasta, niin meillä on tavallaan aina se päivä on vähän sellainen niin kuin tyhjä paperi ja oikeastaan koskaan ei voi tietää, mitä siellä oven takana on. Ja se on asia, johon joko totut tai sellainen, mikä sitten ei ole sulle sitä ominaista. Et sen takia välillä sitten se porukka meillä vaihtuu, että koska niitä yllättäviä tilanteita ja sellaisia haasteellisia juttuja siellä tulee jokaiselle joka päivä, mutta se on taas sitten se, että miksi me tykätään siitä työstä, koska se ongelman ratkaisu ja sitten niiden pulmien, kun sä saat ratkaistua, niin siitä tavallaan tulee itselle se hyvä mieli, että jes, että selvisin tästä päivästä ja taas asiakas sai apua ja aina oppii uutta. Et itselläkin on lähihoitajan työuraa jo 25 vuotta ja plus, niin se, että tulee viikoittain niitä uusia asioita, mitä sä saat oppia. Et hei, on nyt tällainen juttu ja tollainen juttu ja tällainen laite ja nyt sä opetat sitä asiakasta nyt sitten seuraavalla kerralla, että silloin tällainen systeemi siellä, selvä. Lähihoitaja on siis niinku maailman paras ammatti. Siinä mielessä, että sä opiskelet yhden ammatin, mutta sit lyhyellä koulutuksella sä voit niinku syventää sitä sun osaamista johonkin, mikä sua kiinnostaa. Sä voit opiskeluaikana jo vähän niitä työssäoppimispaikkoja miettiä sen mukaan, että hei, mua kiinnostaa toi vammaispuoli tosi paljon. Tai mielenterveyspuoli, niin sä voit siinä jo. Ja se, että sit kun sä valmistut, niin sä voit sitä kohderyhmää, työpaikkaa vaihtamalla luoda ihan omanlaisen uran, sun näköisen uran. Ja se harvassa ammatissa on niin helppoa kuin lähihoitajan ammatissa. No mä oikeastaan haluaisin lähettää sellaisia terveisiä, että mä toivon, että jokainen jaksaa siellä työssä. Ja on siellä varmasti paljon haasteitakin, mutta se, että kun se tiimi tekee yhdessä, jaetaan sitä työtä yhdessä, niin myös sillä jaksaa. Olen tykännyt tosi paljon mun työstäni, että en vaihtaisi sitä oikeastaan niin kuin mihinkään.